säätiöllä tutkimuspäällikkönä ja on ollut tämän hankkeen eli päihde- ja mielenterveysjärjestöjen tutkimusohjelman hankekoordinaattorina. Ja tässä kohtaa varmaan voisi sanoa, että siitä on lähdettävä, että tähän on tultu. Eli ollaan nyt sitten nelivuotisen hankkeen aika loppu metreillä loppusuoralla ja päätösseminaarissa, ja tänään on hieman tarkoitus sitten vielä koota sitä, että mitä on tehty ja miettiä, että mitä kaikkea ehkä muutakin olisi voinut tehdä ja sitten vielä hieman myös tuohon meidän jatkohankkeeseenkin suunnata katsetta. Joo, mennäänkö sitten eteenpäin. Eli tämä MIPA-hankehan on tosiaan ollut STEAn rahoittama ja Agnica-säätiön koordinoima 10 järjestön ja Diakonin ammattikorkeakoulun yhteinen tutkimusohjelmahanke, jossa ollaan sitten noin 3,5 henkilötyövuoden resursseilla tehty nyt sitten kohta 4 vuotta työtä. Ja meillähän tosiaan on ollut yhteisiä tutkimushankkeita ja sitten näitä työpajoja ja seminaareja. Ja tuossa kun lähdettiin liikkeelle, niin meillä ainakin oli tämän tyyppisiä ajatuksia silloin lähdössä mielessä, että todettiin nämä järjestöjen yhdistyksen aika pienet tutkijaresurssit ja toisaalta lisääntyvä tarve tehdä kuitenkin järjestölähtöistä tutkimusta järjestöjen kehittämistyön tukemiseksi tai tietopohjan vahvistamiseksi. Ja ajateltiin, että tällä verkostolla ehkä voidaan tehdä enemmän kuitenkin kuin sillä tavalla, että kaikki erillään yksikseen. Ja ehkä tavoittaa myös semmoisia ehkä meidän kohderyhmiä, joita noissa muissa tutkimuksissa helposti jää syrjään. Ja myös tietysti se, että voidaan sitten tässä yhdessä myös kohdistaa tätä tutkimusta järjestöjen tärkeinä pitämiin teemoihin. Ja ne meidän teemathan ovat olleet, jos tuossa vielä ne näytän kerran, että on tosiaan kyselty paikallisyhdistyksiltä ja järjestöiltä parilla kyselyllä järjestöjen toiminnan ajankohtaisia asioita. Sitten me on kyselty meidän järjestöjen toimintaan osallistuvilta tai palveluja käyttäviltä ihmisiltä heidän elämäntilanteestaan, hyvinvoinnista. Ja sitten kolmantena meillä on ollut vapaaehtoisuus, vertaisuus ja kokemusasiantuntijuus järjestöissä. Ja tässä matkan varrella tosiaan näitä meidän yhteisiä työpajoja on ollut 2 kertaa vuodessa, jossa on sitten keskusteltu näistä hankkeeseen liittyvistä kysymyksistä, mutta ennen kaikkea sitten näistä tutkimusteemoista ja tutkimusten esiin nostamista teemoista. Eli kaiken kaikkiaan 8 työpajaa ja sitten tänään vielä tämä meidän päätösseminaari. Ja noiden työpajojen lisäksi meillä on ollut sitten tutkimusseminaari nimellä 4 tapahtumaa, eli noin kerran vuodessa. 2 kertaa on oltu mielenterveyspäivillä tai mielenterveysmessuilla, jossa meillä on ollut aamupäivän seminaari näistä meidän tutkimusten tuloksista, ja kerran on järjestetty päihdepäivillä seminaari ja sitten yksi ihan vaan itsekseen ja omillaan. Ja tietysti meidän tavoite on ollut sitä tietoa tuottaa järjestöille ja on sitten yritetty mahdollisimman monipuolisesti ja vähän eritasoisesti välittää sitten tietoa näistä tutkimuksista järjestöille, ja tuohon kokosin noita lukujakin. Meillä on ollut jonkun verran vertaisarvioituja niin sanottuja tieteellisiä artikkeleita ja tuossa vielä muutama työn alla. Ja sitten tutkijat on tehnyt hyvin paljon tämmöisiä niin sanottuja katsausartikkeleja, 20. Ja järjestölehtiin on sitten yritetty myös kirjoittaa aktiivisesti, niin sanottu, ainakin noin 26 juttua. En ole ihan varma, onko kaikkia muistanut kirjata. Ja sitten ehkä järjestöille varsin tärkeä on ollut nuo järjestökohtaiset raportit, jotka siis koskee noita meidän kyselyitä.
noissa järjestökohtaisissa raporteissa sitten järjestöt on saanut nimenomaan sitä omasta aineistostaan ja omasta kohderyhmästään tietoa. Joitakin tämmöisiä aineistokohtaisia koontiraportteja löytyy myös meidän hankesivulta, ja tutkijat on myös tuossa viime vuosina blogitekstejä kirjoitelleet, ja sitten näistä tutkimustuloksista tutkijat on käynyt noin 40 tilaisuudessa, erilaisessa tilaisuudessa puhumassa. Ja tuossa matkan varrella myös Jorma Niemelä sitten teki meille semmoisen katsauksen järjestöjen tutkimustoimintaan ja sen mahdollisuuksiin ja haasteisiin. Eli nämä kaikki tuotokset löytyy sitten tuolta meidän hankesivuilta. Ja jos sitten ihan lyhyesti nyt jotakin siitä, miten meidän ohjausryhmä ja johtoryhmä on hanketta arvioinut, niin varmaan vahvuuksiksi on nähty se, että tätä tutkimuksia on onnistuttu toteuttaa aika lailla suunnitelmien mukaisesti ja on tuotettu tätä tietoa ja välitetty aika hyvin. Järjestöt on kokenut myös sen, että heidät on otettu varsin tasapuolisesti huomioon tässä hankkeessa. Myös tämä yhteistyö tutkimusten toteuttamisessa on sujunut varsin hyvin sekä järjestöjen kesken että sitten tutkijoiden ja järjestöjen välillä. Ja mitä sitten ehkä on nähty kehitettävää tai mikä ehkä ei aivan niin hyvin on mennyt kuin olisi voinut mennä, niin on ehkä tämä tyypillinen teema tästä viestinnästä, että onko sitä ollut riittävästi tai riittävänlaista, onko näytty riittävästi tai onko sitten yhdessä viestitty tai järjestöt viestinyt näistä tutkimustuloksista riittävästi. Ja ehkä jonkun verran pohdittu sitä, että tavallaan, että onko näitä tutkimushankkeiden ulkopuolisia tavoitteita, onko ne ollut riittävän selkeitä tai onko niissä niin kuin onnistuttu riittävän hyvin, lähinnä sen tyyppisiä kysymyksiä, että onko nämä tulokset ollut hyödynnettävissä ja onko niitä onnistuttu hyödyntämään tai mitä vaikutuksia näistä sitten käytännössä on ollut tai minkälaisia jälkiä tämmöinen tutkimusohjelma ja tutkimukset sitten jättää jälkeensä. Näistä ehkä sitten tänäänkin vielä puhutaan tarkemminkin. Järjestöt kuitenkin on itse raportoinut jonkun verran, että tätä tulosten hyödyntämistä kuitenkin on tehty ja tämmöisiä hyötyjä, mitä järjestöt näissä meidän kyselyissä on antaneet, on se, että kuitenkin näistä jäsenyhteisökentästä, yhdistyksistä on saatu tietoa samoin näistä kohderyhmistä ja sitten näiden toimintoihin osallistuvien kanssa nämä tutkimukset antanut kuitenkin yhden väylän niin kuin kertoa kokemuksiaan, näkemyksiään ja myös sitten mahdollisuuden keskustella myös näistä tuloksista, ei vaan olla niin kuin tutkimuskohteena, vaan myös sitten mahdollista keskustella niistä tuloksista. Ja sitten erilaisissa tilanteissa, tapahtumissa järjestöt on sitten kertoneet, että missä on ainakin jonkun verran ja eri tavoin voitu sitten näitä tuloksia hyödyntää. Tämä tämmöinen hyvin lyhyt katsaus tuohon 4 vuoteen ja sitten muutama sana tästä meidän jatkostakin, vaikka nyt vielä tätä nykyistä hanketta jatketaan tässä vielä maaliskuun loppuun asti, mutta mehän sitten STEAlta saatiin kuitenkin rahoitusta myös jatkaa tätä meidän tutkimusohjelmahanketta ja sitten huhtikuun alusta lähtien pyritään sitten käynnistämään tätä jatkohanketta ja tässä meillä sitten näillä näkymin resursseja on noin vajaa 3 henkilöä, eli varmaan 2 tutkijaa ja sitten tämän koordinaatio on vähän vajaempi työpanos. Ja se, mikä muutos tässä nyt sitten tulee tähän nykyiseen hankkeeseen, on se, että tämä 3 hengen ryhmä sitten sijoittuu tuonne koordinaatiojärjestöön, eli meille Agnica-säätiön, ja muodostaa sieltä nyt sitten jonkunlaisen MIPA-tutkimusryhmän, jonka tavoite tietysti kuitenkin on niin kuin palvella tätä verkostoa. Tietenkin ei vaan meitä Agnica-säätiössä. Ja varmaan peruskuviot tässä säilyy
aika samanlaisena, että toteutamme tutkimushankkeita, näitä työpajoja, seminaareja ja pyritään sitten myös verkostona miettimään, että mitä voidaan yhdessä tehdä esimerkiksi viestinnän suhteen ehkä paremmin kuin tässä hankkeessa. Ja uutena jäsenenä tähän meidän verkostoon tulee mukaan myös Tampereen yliopiston sosiaalityön koulutusohjelma. Katja Kuusistolle terveisiä, jos olet siellä etäyhteyksien päässä. En tiedä, mutta eli pikkusen tämä meidän verkosto myös sitten tässä laajenee. Ja noin tutkimuksellisesti tässä on vähän semmoisia teesinä ollut tai ohjenuorena tässä jatkossa, että me pyrittäisiin ehkä niin kuin siirtymään näistä tämmöisistä kaikki järjestöt kattavista yhtenäisistä kyselyistä, isoista kyselyistä enempikin tämmöiseen järjestöjä huomioivaan ja jalkautuvaan tutkimukseen, että mentäisiin sinne kentälle enempi näihin toimintoihin ja siihen toimintojen arkeen ja tapaamaan niitä ihmisiä, jotka siellä toimii. Eli että painopiste siirtyisi tästä määrällisestä tutkimuksesta enempi laadulliseen tutkimukseen. Ehkä vähän tämmöinen motto ollut, että numeroista ilmiöiden kuvaukseen. Ja järjestöjen toivomia teemoja tässä jatkohankkeessa on esimerkiksi nuo, mitkä tuolta näkyykin. Ja kysymykset siitä, että missä määrin järjestöjen yhdistysten toimintaan pystyy osallistumaan, minkälaista osallisuutta voidaan tarjota ja minkälaisia esteitä myös sitten ehkä kuitenkin meilläkin on. Läheisten ja omaisten hyvinvointia tukevat teemat, myös kielteisten asenteiden vähentäminen, tähän liittyvät asiat ja myös sitten ehkä niin kuin ehkäisevän päihdetyön ja mielenterveyttä edistävän työn menetelmät ja tavat järjestöissä. Ja lopuksi tosiaan niin tuolta Afrikka-säätiön tietopuustahan löytyy sitten meidän hankesivut, josta löytyy kaikki meidän julkaisut ja tapahtumat ja näiden tapahtumien materiaali. Ja tuolla pöydällä on myös noita tiivistelmiä noista viimeisimmistä julkaisuista, mitä on tuolla tietopuun tutkimussarjassa tai katsauksissa julkaistu. Ja sitten tästä iltapäivästä niin ehkä muutama sana, että mä tuossa jatkan vielä sitten hetken, yritän hieman. Okei. Jarille. Vissiin oli tämä. Yritän hieman vetää yhteen noita tutkimustuloksia tämän 4 vuoden ajalta. Ja sen jälkeen sitten meillä on 3 puheenvuoroa, jotka on tämmöisiä vähän arvioivia, että mennyttä hanketta arvioivia puheenvuoroja. Pekka Lund katselee hanketta järjestön näkökulmasta. Ja Hannu Gustafsson sitten vertaisten ja kokemusasiantuntijatoiminnan näkökulmasta. Ja Sari Jurvansuu sitten tutkijan näkökulmasta hieman, minkälainen matka tämä 4 vuotta on ollut tutkijan näkökulmasta ja minkälaisia ajatuksia se on herättänyt. Sen jälkeen saadaan toivottavasti kahvia ja varmaan saadaankin ja ehkä näin päätösseminaarin kunniaksi myös täytekakkua. Sen jälkeen meillä on sitten pienryhmätyöskentelyä, joka on myös tämmöistä arvioivaa hieman sitä, että vielä pyydämme teiltä ajatuksia ja näkemyksiä, että mitä tämä 4 vuotta on ehkä tuottanut ja sitten myös sitä, että mitä nämä uudet teemat teissä herättää, minkälaisia kysymyksiä, toiveita, ajatuksia. Ja tätä pienryhmätyöskentelyä meillä ohjaa Riitta Kittilä SOSTE ry:stä. Hän ohjeistaa tuossa sitten tarkemmin tauon jälkeen ja pyritään lopettelemaan 4 aikoihin. Olisiko teillä tässä vaiheessa kysymyksiä, ajatuksia, huolenaiheita? Jari tulee varmaan vaihtamaan kalvosairaan. Ei, mutta tule vaan.
hyvä, kun on tämmöisiä teknisiä avustajia, asiantuntijoita, pitäisikö sanoa paremmin.